Älä tue roskasisältöä. Käytä mun koodia. Hades. Oh, sori. Sori. Jaa, mun jalat on maan alla. Hui sairas, mä pelästyin. Sun silmä elää. Okei, mut kattokaa, mä pystyn menen maan alle. Jännä. Mitä maan alta löytyykään? Voi ottaa karkin maan alle mun kanssa. Bukit on läpipelu. No rip. Wait, hetkinen, Kani. Kani, tulepa tänne. Miksi mä oon näin korkealla nyt? Hetkinen. Miksi mä oon näin korkealla? Mä lennän. Ja sitten katsotaan, miten pupun käy. Moi moi. Bye. Tämmöstä täällä tänään. Tervetuloa. Se olisi nyt tarkoitus pelaa Threadbare. Hallwayta mä en koskaan päässyt läpi. Sit mä en tiedä, niinku koska mä voin liikkuu. Tuossa on Fox mun edessä. Se meni pois. Ei. Ai jos se... niin se näkee, mut... Okei, nyt mä tiedän miten se toimii. Hui. Moi Foxi. Mä voin mennä eteenpäin, kun mä en tiedä, että ne on tuolla. Se on vaan tosi varovainen, että Foxin kanssa. Voi kettu! Persi, kun toi tulee niin nopeasti. Niinku mitä hemmettiin? Miten mä pääsen näitä pakoon, jos se on tulee noin nopeasti toi äijä? Toivottavasti Foxia ei tuu, koska... Koska siis... Wow! Unbelievable. Parempi onni tällä kertaa ja sillä kertaa ja niin ja näin. Ja olisi siistiä, jos mulla olisi joku, että mä voisin tehdä joku liikkeen, jossa tulee se Foxi ja sen voisi olla sellainen. Fuck you, Foxi. Ei, not today. Taas niin hyvä mäihä, että on pakko. Ja Foxi näkee. Har. Okei, nyt mä testaan. Eli pelästyttääkö se tässä? Joo, pelästyttää, okei. No nyt tässä on tämmönen, mä oon aina pitänyt tällaisen välin tohon oveen. Tää on ihan fine. Mä pystyn melkein koskettaa se. Tota. Mut sit kun ovi on menossa kiinni jo, sit kaikki on hyvin käytännössä. Okei, mä sain se kiinni. Porosta tuli nallukka. Moi. Tää ei nyt oo kauhean hyvä tääkään. Okei, ovi on menossa kiinni. Mä voin mennä. Hyvä. Foxi ei näe. Valitettavasti ovi aukes. Roo. Ovi on mennyt kiinni. Juostaan jo. Toi on vielä noin nopea toi fo... Vai mennä sä perty? Hyvä. Lähti just pois. Moi. I guess mun pitää vaan juosta nyt tästä. Koska, niinku, mitä muutakaan mä voin? Ota ovesta kiinni. Noi! On pisemmällä kuin mitä mä oon ikinä ollut. Voi perse! Voihan. Montako bugia tähän mennessä löytynyt? No ainakin se, että mä heitin glitchtrapin pois maailmasta, että tota noin. Mut se oli aika lähellä, hei. Eli jos se menossa takaisinpäin, ei. Se ei oo menossa takaisinpäin. Se on se, kun se ottaa ovesta kiinni, eiks niin? Ovi aukee. Tässä on just turvallinen etäisyys. Kukaan ei näe mua. Aika skewi. Oho, siinä on skewi jäbää tossakin. Ui sairas, se tuli mun taakse. Onneksi Foxi sentään lähti meneen. Ja toi toinen on tuolla edessä, jota mä voin vaan mennä. Tää on hyvä. Tää on tosi hyvä. Toi on tosi huono.
Ei. Perse! Vitsi, kun se oli just niin kaukaa toi Foxi. Mä olin niin lähellä sitä, että Foxi olisi lähtenyt meneen viimeksi. Okei, itse asiassa mä pysyn nyt vähän kauempana, niin toi Freddy ei lähde tuolta liikkeelle. Mä taktikoin. Myöskään Foxi ei tuu niin nopein. Perhana, kun ton piti aukea mun edessä. Mä luulen, että mä hävin tän. Ihan vaan sen perusteella, että toi on jo tulossa. Ja mä jäin tän ekan oven kiikkiin. No Foxi mä sain pois, että se on aika hyvä. Ja toi aukes mun taakse. Nyt on baana auki. Tää on nyt hyvä. Nyt pitää vaan mennä. Nyt on niin optimaaliset ovet. Se aukes mun taakse. Ui sairas. Ui perse. Mään. Ei. Ei perhana. Niin lähellä! Miksen piti tulla samaan oveen uudestaan? Jos mä olisin pysynyt siinä ekas kohtaa, tiedättekö siinä missä mä taktikoin? Jos mä olisin ihan pikkasen pitempään pysynyt siinä. Ui sairas. Siinähän on nää Foxi. Se katos. Mielenkiintoista. Joo, se on kolmansien oven jälkeen. Jos kannattaa jäädä tohon ekojen oven kohdalle. Odottaa, että ne spawnaa optimaalisesti. Molemmilla puolella äijät. Tää on ihan tuhotuomittu tää koko farsi. Se näki mut. Mitä vaan odottaa, että tulee hyvät ovet. Mä haluan, ne on noin seuraavissa. Okei, tää on jo ihan ok. Ei ookaan. Tää on itseasiassa tosi huono. Mä pysyn tässä vielä. Taksi tuli mun taakse. Taksi on kans ihan ok itseasiassa. Ei välttämättä huono taktiikka tehdä noin, kun mä äsken tein. Mä pääsin suoraan tänne. Okei, toi oli aika lähellä. Mut ei se haittaa. Sitten jos me ei kuolla Foxille, niin kaikki hyvin. Hyvä. Toi pitää odottaa. Voi kakka! Ja nyt, jos toi spavanaa mun taakse, mä voitan. Mut jos kumpaankaan noista spavanaa äijä, mä kuolen. Mutta mulla on tohonkin taktiikka itseasiassa, koska mun kannattais ehkä pelaa toi niin. En jos mä tiedän, että se toinen spawnaa mun taakse tai johonkin just, niin mä jään siihen oville seisomaan niin pitkäksi aikaa, kun mä ikinä pystyn. Koska tossa loppuvaiheessa ei enää tuu Foxiin, mä oletan ainakin. Sit mulla on 50-50 chance, mihin se vasen tyyppi tulee, koska se vasen tyyppihän tulee aina sinne kauas, jos mä oon, jos on vikat ovet. Mut jos mä jään siihen tokavikal ovelle, niin sit se on 50-50 chance, että se tuleekin siihen, missä mä oon sillä hetkellä, jolloin mun edessä ei enää ole tyyppi. Tää on niinku mun taku nyt. Mä haluan toisen tähän. Toisen tänne kauas. Ei, mun olisi pitänyt odottaa vähän kauemmin. Miks mä liikuin? Vitsi, mä oon tyhmä. Itse asiassa aika optimaalinen. Mä en ollutkaan tyhmä. Olikin ammattipelaaja. Mä ehdin sun luokse ennen kuin salava tulee. Hyvä. Loistavaa. Eikä nyt enää Foxi tuu. Se oli jo toinen kadotettu Foxi. Eikä niitä nyt kolmea tuu. Ei niitä kolmea tuu. Hyvä. Nyt on niin optimaaliset spawnit näille äijille, ettei voi olla parempia spawneja.
Ei, nyt mun pitää mennä vaan. Hetkinen. Ei oo muita ovia. Ei oo muita ovia. Oh! No se oli helppo. Hui sairas. Lo? Mitä? Mikä käsi siihen mun viereen tuli? Mitä tapahtui äsken? Mikä käsi siihen mun viereen tuli? Kellä mitä haju? Mikä käsi siihen mun viereen tuli? Se on muuten läpi. Ilimane! Ekalla foriin. Wow, pääsit tänne asti, eikä tuulasi taitavasti. Paina tykkäys, laita kommenttiin, tosta uusi video auki. Vielä kiitos memberiin.